sillä tavalla nyt se taas toimii. Vähän reistaili. Näyttää olevan, että kameranakku on vähän heikossa kantimissa, mutta niin tässä sitä nyt ollaan ton edellisen videon jälkeen. Ja yhdessä kommentissa tuli tuosta Bossista, 800-sesta, ja laitoin sinne myöskin sitä Devaltista, joka mulla oli. Selvis, oli jo unohtanut sen, että tuli 2 vuotta sitten, kun mä kyselin asiaa Devaltilta, niin Amerikoista, mutta se tuli englannista vastaus, että se on poistunut tuotevalikoimasta 14 vuotta aikaisemmin. Mutta ainakin Mikkeli Kouraudassa sitä oli myytävänä, koska mä sen sieltä ostin. Sainhan mä sitten rahat takaisin. Se siitä. Tämä tässä ja tuo toinen tuossa myöskin, niin on myöskin Devalt. Mutta kun tätä tutkii vähän tarkemmin ja sen tämän historiaa, mitä itse asiassa on Black & Decker. Siis Black & Decker. Olen tehnyt tästäkin videon, silloin mä tämän putsasin. Joku vuosi sitten löytyy sieltä jostain alakerrasta. Mutta tätä on myyty Devalt nimisenä, eli Devalt ja Black & Decker yhdistyivät yhdeksi yritykseksi. Ja tää on täyttä valurautaa, kaikki on valurautaa. Nykyään nämä jotain muovia, heikkoa alumiinia tai jotain sellaista, mutta tämä on valurauta, joka ei taivu. Valurauta, joka ei vaihda muotoaan. Ja kunnon laakerit. Niin se tästä Devaltista. Ja tässähän tämä sitten pyörii. Siirretäänpäs tuota kameraa nyt vähän toiseen asentoon ja samalla jatkaa puhumista ja kerro, mitä tässä nyt olen tehnyt. Pieni hetki. Eli tässä tämä nyt on sitten tämä moottoriyksikkö. Tällä sahataan silleen, että se itse asiassa niin siirtyy täältä poispäin, eli työnnetään. Ja terä pyörii näin. Niin se hassu juttu tässä on, että nämä kappaleet, mitä tuolla on, niin tahtoo lentää, jos ottaa kiinni, niin terän mukana huus helkuttiin. Tuosta toisesta niin on otettu pois tämä puukko-osa. Täällä mä oon siirtänyt tänne taakse. Aikaisemmassa tuotantopaikassa niin tämä puukko-osa on ollut vähän liian lähellä tätä terää. Tähän saa isommankin terän kuin tämä. Niin se on sitten vähän hionnut tätä teräväksi. Niin tämä on nyt melkein sellainen puukko, että tässä voisi vaikkapa kynää terottaa. Jätetään se siihen. Poistin täältä minun 15 asteen jutut. Tarkistin nyt tällaisella Vixel Digital Angle Couch. Tästäkin olen tehnyt videon. Ei tämä nyt niin kallis ollut. Ostin sen tuolta Rovaniemeltä nettikaupasta ja vähän muutakin. Ja niin kuin nämä mallipuristimet, jos näitä sanotaan, näitä te näette. Ja suosittelen näitä. Täällä on yksi kertahankintahinta, ei mikään hirveä. Mutta tällä nyt niin nollasin tähän pöytään. Se on edelleenkin sitten nollassa ja jonka jälkeen siirsin tähän poikittain. Ja se on nyt 89,9 astetta ja se mun mielestäni riittää. Se 0,1 aste saa olla. Tämä on ehdoton hyvä työkalu tarkistaa kulmia, terän, pöydän, mikä tahansa. Esimerkiksi jos tekee tuon 22,5 asteen kulman tänne, niin tollahan sen saa. Mutta nyt niin se kulma ei ole silleen, että tässä terässä, niin kuin tuossa aikaisemmin oli, ja teen nyt, että tämä on yhden satsin tällaisilla palikoilla. Ja näitä on 8, kun normaalisti teen 12, ja sen 12 osaa sen otin pois. No se on, se on tuossa vähän matkan päässä, niin se on tällaisia valmiiksi sahattu kulmaan, eli tästä sivusta tänne, niin tässä on 15 astetta. Mä kyllä sanoin silloin, että kun se jäi sitä ylimääräistä MDF:ää, niin se saisi olla 22,5. Eipä tuo saanut silloin sahattua, mutta se oli huonekalu, valmistaa huonekaluja, lähinnä kaapistoja ja muita. Mikkelissä kun menee ostamaan,
No niin, tuli pieni keskeytys tuossa, kun Jukka tuli sisälle ja oli ollut koiran kanssa ulkona postilaatikolla, niin koira repi tämän taluttimen palasiksi, kun naapuriukko tuli vastaan. Täältä on jousi mennyt. Yritän katsoa, jos mä saan tämän auki, jos ei, niin huomenna täytyy sitten ostaa uusi. Niin, näistä, mitä mä olin sanomassa tästä MDF:stä, niin tämähän on parempi kuin lastulevy tietenkin. Ja kun menen Mikkelissä kauppoihin, niin ei niillä näitä ole vaneriliikkeellä. Täällä on oikein vaneriliiketkin sitä varten, että vaneria saa ostettua, mutta MDF ei. Kävi puukeskuksessa, joo niillä on, mutta siellä myydään vain kokonainen levy. Ja se on kookas. Ja siinä vaattiin jo, että on mukana niin iso peräkärry, mutta se on iso. Ja silloin kun tarvitaan jotain pieniä juttuja, niin me on sitten käynyt tuolla näissä huonekalutehtaassa, että jossa niitä käsitellään, ne ovat ystävällisesti sitten myyneet mulla vähän. Se tästä, mutta tämä nyt pysyy tässä, mutta tässä nyt on kunnon ruuvit, että se pysyy. Vaikka mä sanoin, että se pysyy. Ja tämä on sitten kunnon vaneria, tässä alla ei mitään lastulevyä. Ja homman nimi on nyt se, että tämä kulma tässä näin on se 2,5. Ja mä käytän nyt tällaista niin kuin tuonne jätteisiin menevää. Tavara, että jos mä jotain teen, niistä otan pätkään, kun täältä on iso oksa, täällä on vähän mätää, tää vääntyy. Mutta muuten tässä näin, niin se sopii tiettyihin asioihin, ja tässä tapauksessa koe käyttöön. Ja sitten kun mä teen noita mahonkin juttuja vähän isompia, niin tää kun on sahattu tää ensimmäinen kerta, niin se seuraava sahaus on vaan tuosta kulmasta tuonne pieni pala pois. Ja sitten taas tänne, niin mulla on aina tämä puun syyt yhteneväiset koko sen rakenteen ympärille. Muutoin ne vähän heittelee pomppuille ja niistä tulee vähän sellaista avant-garde taitetta, vähän pikassomaista juttua, mitä liian. Mutta tässä se ei ole, koska tämä nyt on tämä testijuttu, ties monesko. Joten tämä tulee nyt tänne, täällä on stoppari. Tuolla, ja tällä puristetaan nyt tällä puristimella, se sanoo clock, niin se on nyt siinä, se ei lähde mihinkään. Ja sitten niin, täällä näin, kun mä katkaisen tämän palan, niin tällainen kun tulee, tai isompi, siis pidempi tästä näin pala, niin ilmavirtaus, koska se on siellä vapaana. Niin ilmavirtaus saa sen liikkumaan ja sitten kun se liikkuu siellä, niin se ottaa tähän kovametalliparan terään. Silloin se sanoo ping pong ja paukkuu tuolla ympäri pajaa. Niin estän sen laittamalla täältä näin pienemmällä stopparilla sen. Eli nyt kun mä sahaan, niin se pala mikä siellä sahataan irti, se pysyy siellä. Ja tämä kappale pysyy tässä, niin tämä on itse asiassa liian kaukana, että se pitäisi olla lähempänä tuolla. Että silloin kun tämä kappale tästä niin alkaa lyhenemään, niin mulle jää muuten hukka palaa. Ja lähtökohtaisesti mä pidän sormet aika kaukana tästä. Joten ei mitään, laitetaan sähköt päälle. No, missä se on? On nyt sen päällä. Sähköt päällä. Mä tiedän, että tää on kiristetty. Tää on ihan ok. Tää saha. Nostaan ylös. Isompia sarjoja, niin mä kyllä teen tuolla toisella pallilla. Istun vähän korkeammalla. Niin. Te tarvii selvä selkä mutkalla tehdä. Sitten pannaan tällä kaukosäätimellä tuolla seinän takana oleva puruimuri päälle.
siitä syntyi yksi pala ja otin sen hyvin varovasti. Tämä oli ensimmäinen sahaus, kun ollaan nämä puristimet tässä. Täällä on nyt sitten niitä toinen pala. Ja nyt jos nämä mitat ja summat ja systeemit menee oikein, niin mun ei tarvitse kuin pieni hieman paperilla vähän pyyhkäistä. Ja tuossa mitä edellisessä videossa oli nuo lastulevit tuolla Bossilla tehtynä, niin sehän keikkui. Tämä ei keiku yhtään. Tämä on ihan just niin kuin pitää olla, että tohtori määrää. Sitten vain tuohon noin liimat. Ja näillä edetään. Tästä nyt tulee pienempi kuin rengas. Käytän sitä sitten johonkin muuhun, mutta tämä nyt oli tarkoitus testata, että nämä kulmat ja kaikki on okei. Ja ennen kuin lähden kahville, niin pätkäsen tästä niin 8 paloa. Joten käännetään ympäri. Kiinni. Kiinni. Ja sitä paitsi mä olen huomannut tuossa aikaisemmista jutuista, että jos tämä on täällä ylhäällä, niin se menee, joo, niin se ottaa tuonne runkoon kiinni, ennen kuin menee poikki, tai siitä 15 millisessä. Mutta laitetaan tuotantolaitos käyntiin, käyn hakemassa tuoltani tuon korvakuulokkeen, mä voin kuunnella musiikkia. Näitä kun käyttää, niin siellä pörisee päässä. Metelit on pienempillä ja musiikista ei tarvitse maksaa tekijäoikeusjuttuja. So there, sanoo ruottalainen. Ja sitten mennään. Ja sitten kun mulla on toi letku tuolla ulos, no mitäs tää nyt fokusoi siinä, niin mulla on tuonne imuriin tuo letku, niin se tuottaa aina, sieltä tulee, siellä on korkea paine, täällä on matala paine, niin sieltä tulee kylmää, niin mulla on tällainen viritys, lastulevypätkä teipattuna kaksipuolisella teipillä, mutta eihän ne tietenkään toiminut tässä, niin pari ruuvia, niin toi menee sitten tuonne letkun päätyyn aina näin talvella, niin täällä on vähemmän sitten tätä kylmää. Laitetaan siihen. Joten siinä nyt oli sitten niin 8 kappaletta. Otetaan sitten ihan ja ruvetaan vilkaisemaan tästä, kun tässä nyt on tämä kamera. Ja tästä nyt katson, että onko se todella sitten mennyt tämä 22,5. Nyska pappatitta. Nääkään nyt ei ole mitään ikälikkuja, että kun tietty vuosimäärä tulee, niin puristuksessa, vaikkei tässä mitään puristusvoimaa ole, niin vähän katkeilee muovit. Tästä näin, noi tonne. Sitten otetaan tämä täältä ja nythän se meni tosta. Ei mikään tosi iso puristusvoima. Minä nappaan nyt sitten tästä niin vielä valokuvan, kun tämän kameran pois. Niin ihan pientä toivomisen varaa olisi tähän.
Ja sen mä toteutan silleen, että mä liimaan 4 ja 4 yhteen, ja sitten 2 puoliskoa. Ja käytän sitten hioma paperilla, mun ei tarvitse käyttää hioma koneella, vaan otan sen palikan hioma paperilla ja pari kertaa näin kummatkin, niin se oikaisee suoraksi nämä sivut ja sitten uusi liimaus. Osa se kiva, kun saisi kaikki yhdellä kertaa, mutta tälleen edetään ja nyt vielä loppuu sitten, tai no niin se valokuva tästä, niin huomaatte pienen eron, mutta siihen tarvittaisiin tietenkin vertailukohde.